Jaha. Ollaan midin lumitunnelissa ja katsotaan, että päässä on kiinteä kosmikin harjoitelta joku reitti. Täälläkin on lunta, se rohtaa reteestä, piti sanoa. Reteestä tässä tämä ylöskuodesta tunnelista. Tämä on tämmöinen hauska exit tuonne midin tasannolle. Sanko. Siellä on Dentti Jeant ja Agile de Rochefort. Ja tossa on toi lumihaljainen, joka nousee tuohon Minin triaalle. Se ei musta. Kaikkien laustaa kasvapäin. Ja huomaa, ei yhtä ainutta railo on auki. Joo, lunta on niin hyvin. Reitti lähestyy ja on siellä muitakin, eli kai sinne mennään. Joo, Rebuffat ois nimi. Siellä on pari muuta, tuolla näkyy, missä on reitin alku suunnilleen. Aika muista. Ettenkö sanoa sun? Ei saa. Vaimo perkele veti. On tiukka sissi. Täällähän tulee ylhäältä. Pari muutakin sinne yritetään mennä. Reitti kiivettyy joskus melkein 10 vuotta sitten. Oikein mukavassa myrskyssä ja nyt on kaunis ilma. Nyt olisi parempi keli. Saatiin se reittikin kiivettyä vielä, toki on pois matkaa. Siellä menee Leila. Sieltä se olisi toi alko se reitti, missä ihminen näkyy.
On vähän lämmin. Mä suun tänään ruokaa. Ihan tupella. Täällä päästiin kuitenkin pois. Kamot kasaan ja alas. Jäätikki päivä edessä. Vähän harjannetta. Harjantella paniikkilukko. Tanskalaisilla suuria vaikeuksia päästä pois. Näyttää heti käännyttiin takaisin. Se on äkkinäisellä ilmavapaikka. 1,5 kilometriä persemäkeä toiseen suuntaan. Aurinko noussut. Tuolla lumisella harjantella näkyy polku, sinne me mennään. Ja tuolla harjanteiden keskellä yksi tommonen kalliotäppärä, sinne yritetään. 4 tuntia tähän matkaa ja sitten kääntää takaisin, jos ei kerrytä. Keli edelleen mahtavaa. Kohde näkyy siellä lumiharjanteen päässä tuo kivitäppäre. Ja tuossa missä Leila on, niin siitä lähdetään kiviharjanteelle ja myöhemmin laskeudutaan alas. Topissa. Just kehdettiin siinä annatusaika ikkunassa, niin 4 tunnissa. Just päästiin. On tällainen kiva kivipaasi täällä topissa ja makkaraa. Mut vitsi, että on makea päivä. Vähän kuuma tosi. Tosissaan sieltä tultiin. Näkyy oikeastaan koko reitti. Midi-hissiasema ja sitten pitkä lumiharjanne. Sitä etäisesti näkyy ihmisiäkin ja sitten toi kallioharjanne. Tästä aloitetaan kielikeskellä suurta mahdollisimman turvallinen kotimatka.